Remo täällä ja tähän asti on tähän mennessä päästy. Kutosjakso, joka siis minun mielestäni on paras jakso kaikissa neljässä Sly-pelissä. Kyllä vain. Mikä tässä tekee niin mielenkiintoisen, niin mä palaan siihen sitten tämän jakson aikana. Jotenka viime videon HD-katastrofin ja kaikkien äänien, sun muuten musiikin äänenvoimakkuuksien jälkeen, katsotaan, jos viimeinkin onnistuisin itselleni asettamissa haasteissa. Ja tässä kaikkien aikojen hetkinen nytten, tää on siis nyt sitten 8. video, missä mulla on Sly gameplaytä ikinä, vaikka mä nyt on sen yli 600 videota tässä tehnyt. Niin voitte kyllä toivottavasti ymmärrätte siis sen, että näissä hommissa nyt vaan sattuu tämmöisiä asioita, kun on ihan alku taipaleella tässä. Tosin en tiedä, kuinka pitkälle tää taipale nyt tulee ylipäätänsä jatkumaan. Mutta siis, ylipäätänsäkin, niin totta kai vaikka kommentaari saattaa olla kunnossa, niin nämä tekniset viat ovat häirinneet minua viime aikoina. Ja pieniä muistikatkoksiakin on ollut siellä sun täällä. Se on kai ihan tavallista. Tässä iässä jo. Siis 18. Okei, aloitetaan tästä jaksoa. Jäljittämällä mausten lähetyksiä me päädyttiin Nunavut Bayhin Kanadaan, Jean Bisonin kuljetusimperiumin solmuun. Toi on oikeesti pohjoisessa. Muukaisena hän matkusti Kanadan läpi rikastuakseen kultarynnäkössä vuonna 1852. Hän otti paljon riskejä ja päätyi lumivyöryn hautaamaksi. Mä en tiedäkään, että Nunavutissa oli tohon aikaan kultarynnäys. Ihmeen kaupalla jäätyminen piti hänet hengissä, ja 120 vuotta myöhemmin, kiitos ilmaston lämpenemisen, hän suli. Aha, ekohommelukset alkaa. Aikakautensa tuotteena hän unelmoi villin Pohjolan kesyttämisestä, jokien patoamisesta, puiden kaatamisesta sekä infrastruktuurin kehittämisestä. Mitä sekin nyt ikinä tarkoitti, en tiennyt Mausteiden pienenä. Mausteiden kuljettaminen Claw-gängille rahoitti hänen yhden miehen sotansa luontoa vastaan, ja silti mä vähän säälin häntä. Hän on kuin kuka vaan 1850-luvulta. Silloin hän olisi ollut sankari, tänään hän on roisto. Joka tapauksessa hänellä on osuutensa Clockworkin osista. Mitä Jean Bisonin kaltainen metsien mies tekee robotin osilla, on mysteeri. Oikeasti en edes haluaisi tietää, mutta kuten aina, on vain ajan kysymys, koska se selviää. No, itsessään nyt musiikki on tässä aika hyvää. Tuossa tuli jo esimaku siitä. Tuommoista kunnon niinku tänä. No, se on kai sitä, mitä Kanadassa soitettiin 1850-luvulla. Ymmärtääkseni. Mitäs soittimia niillä nyt olisi ollutkaan. Joten aloitetaan tässä sitten näitten kaikkien mahdollisten myymisellä. Mitaleita oli ja taas niitä taskukelloja. Ei yhtään kultataskukelloa tullut koko tänä aikana vastaan, mutta nyt alkaa tulla sitä kultaa ja jalokiviä sitten huolella. Ja sitä oikeastaan nämä onkin vikat 3 jaksoa. Kun tästä lähtee aarteet ja kaikki nämä muut, musta tuntuu, että vähän niinku koko ajan näiden arvoisineiden määrä, mitä mä oon käynyt ryöstelemässä, on vähentynyt tässä pikkuilla. Okei, leijontareppu, ihan pakko. Hiljainen siivous, ihan pakko. Oliks näistä raivosyöksystä ei tainu olla troofia. Noista oli 2 troofia. Ovelo. Taitaa olla enää paholaisen tuliisku ja raivoisa liekkimätkähdys, mitkä mörille ostettavissa. Mistä saa niitä troofeja siis. Joten annas Bentley kuulua ensimmäinen kuulutus tästä mulle. Mä sain vinkin Clockworkin osista. Mene kaupungin läpi ja suoraan metsään. Kun tää on sininen taivas, niin mökkimurot tehtävä ja kaikki tehtävät näkyy yllättävän heikosti. Jaha, pullo ei ensin lähtee näköjään heti tästä niinku liikkeelle. Katolla on lisää. Tuolla takanakin on. Ja niinku, ikään kuin en peräti niinku haluis pistää ääniä pois tässä, mutta pistetään nyt kuitenkin tähän ehti ennen ekaa tehtävää. Nyt mulla on ihan muistilappu niinku oikeesti kiinnitettynä tähän näyttöön, mun telkkarin näyttöön, että mä muistan ne musiikit. Siis niinku mikä tässä tasossa nyt itsessään niinku ei olisi loistavaa ja kaikin puolin mielenkiintoista. Ensinnäkin nämä mittakaavat on niinku ihan loistavat. Elikkä tämän paikan pystyy jakaa selviin osiin. Siis niinku tosi selkeästi. Tässä on niinku tää kaupunki, missä on nää hikisee pari pikku taloa.
sit sitä kulkee rautatie, niinku yleensä kaupungin läpitse. Näin pohjoisessa kun ollaan. Ja sitten täällä kulkee näitä junia, ja heti kun ollaan niinku kaupungin ulkopuolella, niin ne on sit niinku metsää. Ja kun tässä on rautatie, niin te pitäis niinku kattaa kilometrien pituiset alueet. Täällä on näitä ihme mastotolppia ja kaiken näköistä muuta. Sitten täällä on näitä niinku mökkejä. Mökkejä tuolla metsän seassa. Mitkä niinku pitäisi olla keskellä ei mitään. Nää on nää mittakaavat, kun on niin typistetty. Siinä on ensi makuu näistä vartioista tässä paikassa. Ja jalokivi tai... No, jalokivi sieltä tuli. Se olisi menisi niinku yleensä joko kultakimpale tai jalokivi täällä päin. Ja siinä myös hiljainen siivous, ei tarvii enää miettiä siitä, että joku tulee päälle yhden pikku kolkkauksen jälkeen. Viis tuli niinku tältä pienen pieneltä alueelta jo. Kilinä jatkuu. Aina näitten molempien päällä on pullo. Sitten jatketaan tähän ja seuraavaksi otetaan nämä pullot tästä kaupungilta. Vaikka voikin nyt välttämättä silloin tällöin poiketa tuonne metsään, vaikka pulloja nyt on näkyvillä joka paikassa, niin silti odotellaan nyt hetki sentään pullo mukaan samalla. Ja tuolla kärjessä sitten seuraava. Tuolla näkyy jo kiinni seinäkoukussa. Kulmalla 12. Näit nyt ihan crazy. Vielä yksi mökki. Laitimainen mökki kaupungilta. Ja siinä sitten on vielä yksi. On täällä vielä lisää. Sitten onkin pikkuhiljaa pakko matkata metsään tässä vaiheessa, kun on 14. 14 noin pienellä alueella. Ja tuolla on yksi tuolla alhaalla. Täällä on seuraava. Juu. Suurin osa noista pulloistahan, mitä täällä päin on, niin... Ne on sitten niinku just tämmösten ihme kiipeilyreittien takana. Saanko mä kyydin? Eikö tässä pitäisi olla pullo? Olihan siellä. Seuraavaksi vois tutkia ton joen rajoittaman alueen, koska se näyttää helposti rajoitettavalta. Kato, oikee... Löytyi pullo ton vartijan ansiosta. Täällä on pullo jossa. Tossa noin. Seuraava on tuolla noin. Pääseekö tästä niinku jo yllättävän nopeasti? Pääsee aika korkeellekin jopa. Siitä eihin vielä. Enää 9. Näkymätön seinä. No, sitten vois käydä siellä karhuluolassa hakemassa vaikka yhden aarteen. Tosin täällä on pullo. Taitaa olla reitti selvä. Melkeinpä. Tässä pitää olla kyllä tarkkana. Koska täällä on 2 pulloa. Täällä on 3 pulloa tässä karhuluolassa. Tää on kyllä ihan brutaalia. Karhu huomaa noin. Ja mennään aika syöksyllä kotiin. Ah. Oho. Sepä sattui huonoon aikaan. Yhtäkkiä kaikki on mun kimpussa. No, kunhan ei oo taskulampuvartiota, niin ei hätää, ei ne muhun osuus. Tähän menee kaikista tiukimmalle tää aika tähän mennessä. No, senpä myötä sitä. Ja siksipä, siitä jos taitaa saada yli 700. Huhuhuhuhu, ja tästä tulee lisää. Hei, kuoliko se karhu? Mitä? Se karhu kuoli? Oi että, se karhu kuoli junaan. Aivan loistavaa. Ja sitten jatkuu kilinät. Tästä pääsee ylös, joo. Tästä on näitä jääpuikkoja. Joo, nyt tulee Sly 1:n Kiinataso mieleen. Ne oli kyllä hyviä aikoja. Kaikki putos kerralla, tosin toi nyt ei ollut kauhean ideaalia. Joskus tää pelimekaniikat antaa myöten sitten tonkin verran. Enää 3. 2. Oikeesti? Häh? Vitsi, että menee nopeasti. Eikö tuolla kärjessä ole yksi pullo? Kuulen taas kilinää. Se on tässä alla.
Siinä niin. Yksi enää. En mä tiedä, missä se on. Tuolla noin. Voi pistää äänet takas päälle. Nyt muistan se. Nyt muistan se, koska 30 lähtee tästä näin. Huhhuh. Kyllä. Vihdoinkin. Päästään kuuntelemaan nyt sitä ihme 1850-luvun kitarointia. En mä tiedä. Miksi tommosesta puusta kuuluu sama ääni kuin jos me ottais kiinni metallista? Samoin tonkin puuoksan kanssa. Mutta siis paras näistä tämän tyyppisistä musiikeista varmasti toi 7-tason boss battle, missä tätä, näitä on käytetty hyödyksi. Mutta siis ne aarteet, eikö tässä ole tota yksi aarte? On. Okei. Okay. No, siitä sitten vaan aika syöksyllä. Jos on reitti suorana, niin kyllä tässä nyt pitäisi ehtiä. Jos te mietitte, että oh shit, toi tuli kyllä ihan puskista. Siis niinku ihan puskista. No okei, sä kuolit siihen. Mä taidan säilyttää itellä niitä jännitehyökkäyksen seuraavaa yllätyshyökkäystä varten. Koska en aio enää epäonnistua toistamiseen tässä. Reitti on niin suorana kuin olla jo voi. Kyllä hoituu. Se oli 704. Ja tää on 654 vaan. What? Voi huomataan, että täällä on ollut vaan harkkoja, kultakimpaleita ja jalokivia. Sitten se aare, missä ei ole aikaraa ja se on tuolla noin, mutta en sitä tästä nyt vielä näe. Nyt vedetään, kuulkaa, stealthinä. No, jotenko tämä kiipeilyrata? On se mielenkiintoinen. Ja sillä pääsee sitten tätä varten hoitelemaan. Ja tässä ei ole aikarajaa, mutta silti hoidetaan sitä nyt niin sanotusti kotiin niin nopeasti kuin mahdollista. Muistaakseni tämän arvo oli 616. Kolikkoa. Miks näin ollu? Mistä veto? 605. 11 pieleen. Mutta nyt siis tehtävään. Äänet on kunnossa. Tää on HD:na. Loistavaa. Toi mökki voi olla koruton, mutta usko mua. Se on Jean Visonin juna-imperiumin ohjauskeskus. Hiivi sisään ja selaa papereita. Pystyt varmasti selvittämään, missä Clockwerkin osat ovat. Papereiden koluaminen ei kuulosta pahalta. Kiviseinän kiipeäminen taas, no, se on haaste. Sulla kävi tuuri! Ennen kuin Jean Pison otti ohjat, tämä oli kalliokiipeilijöiden suosikkikohde. Osa vanhoista koukuista on vielä täällä. Mä kaivaan hyppään ja kiinnittäydyn ympyränäpäimellä. Aivan! Ja muista nojata taaksepäin ennen kuin hyppäät koukusta. Saat enemmän korkeutta! Siis... Kiitti vinkistä. Mä kokeilen. Mä en muista, oliks näitä edes Lai ykkösessä. Mutta siis se, että tää olisi niinku joku kalliokiipeilijä harjoitusseineen, sehän on ihan älytöntä. Siis tämmöset korkeudet, mutta taas tää on niinku tarkoitettu olemaan niinku pienemmässä koossa kuin mitä se sitten onkaan. Nää on ärsyttäviä. Näitä ei enää muistaakseni 7-jaksossa ollutkaan, tai no, en perus muista. Napakymppislai, tuo on Jean Vision! Hän ei tainnut huomata mua. Pysy poissa näkyvistä ja ota kuva jokaisesta junareitistä. Niiden pitäisi rajoittaa Clockwerkin osien etsintää. Selvä, mä hoidan. Halo, Arbeetso täällä. Tervehdys, herra Arbeetso. Onko sinulla aikaa rupatella? Tietenkin aina sinulle, mutta onko meidän pakko puhua kaiutin puhelimen läpi? Kyllä. Ajattelen paremmin liikkuessa. Se pumpaa verta aivoihin. Niin tietenkin. On paras pitää verta aivoissa. Mutta kerropa, onko meillä jotain tärkeää puhuttavaa? Ensinnäkin, oletko yhä hakemassa revontuliakun aikataulun mukaan? No, Arpeggio, vastaas kysymykseen. Bichon piilotti rautahepojen piirustukset kaloihin. Kuulin. Mene takaluokse ja...
Miksi mä menin ulos? Mä en jotenkin yhtään muistanut tai kuunnellut. Loistavaa! Häivy nyt mökistä ennen kuin sut huomataan! Mä en tota kohtaa muistanutkaan. Analysoituani bisonin sisustustapoja. Luulen, että löydämme muut kalat tulisijojen yläpuolelta muista mökeistä. Siis tää on kyllä joku ihme bugi tässä hiljaisessa siivouksessa. Muistaakseni, olisiko täälläkin ollut jopa hollovi? Jep. Ei vielä. Ota kala uunin päältä ja varasta piirustukset. Tuossa ei voi käyttää ekstra triplahyppyä, koska vastustajat kuulee. Vastustajat, siis nämä vartijat kuulee. Tuollakin on arvoisinen. Palkkapäivä, ei voi muuta sanoa kyllä. Rautahevon. Voisi sanoa niinku vaan, että junaa. Muistaakseni ne kuulee, mutta jos mä teen näin. Ei? Aha. Mitäs telttiä tässä sitten on? Hajota vähän viinapulloja. Muuten noista kaapeistahan saa ihan tolkuttomasti rahaa. Joten, miten ois pikkuset... No ei mulla riitä paitasi. Shit. Okei, unohda. Sanoin paha vaan. Tää on kai sitä stealth-meininkiä sitten. Kolmas mökki tuolla noin. Se kai oli jo radiokiikarissa, mutta mä en vaan nähnyt sitä. Mutta nyt hoidetaan se holmi. Sehän on niin hyvää, kun sen saa siitä ekasta tehtävästä jalkeelle. Hei, tässä on muuten alamäki. Nyt käytetään vihdoinkin varjoliukua. Joo, mulla ei riitä paita. Mm-hmm. Ja sain sen verran, että voin nyt toteuttaa tämän näin. Otetaan vähän vauhtia alamäkeä. Vitsi, että menee lujaa. Self, you know. Miten tuolla on holvi? Ollaan. Näin ollaan varovaisia. Kaikki huomas mut. Kukaan ei voisi heittää kiviä. Kaikki on niin urpoja. Vaikka mä otan tän nyt tässä, niin keikkaa ei ole vielä suoritettu, että... Erinomaista työtä, Sly! Se oli Mika! Ankka pääs mukaan. Moi Ankka, mitä sä siinä teet? Vitsi, tästä tulee mahtavaa. Sä sait soittorasia liikkeen! Joo, niin sain. Siis tää on varmaan kutosjakso niinku... Kun tää, jos ollaan sisällä jossain, oli se sitten junassa tai mökissä, niin tää musiikki on kyllä hyvä. Mä en muuten ikinä huomannut näitä. Et noil pääsee niinku singauttaa itsensä puolelta toiselle. Aivan loistavia. Enpä noistakaan mitään tiedä. Niin. Elikkä soittorasia. Joo, mulla ei riitä paita. Okei. Katsotaan se kaksi jostain täältä nyt helttiä. Mä aloin testata sitä näihin urpoihin. No tuolla on hylly. Hei, miksi mä niinku käytä tätä soittorasiaa tähän? Sitä on kyllä mahtavaa tehosti. Viis ankkaa vaan nukkuu. Kaikki vaan kuorsaa samaan aikaan. Se toi niin epic. Soittorasi on ihan paras. Sly kolmasen Sly ei pysty heittämään niinku käytännössä mitään. Tässä he heittää herätyskelloja ja raivopommeja ja soittorasioita. Ja seuraamaan rautahepoja tuon satelliittiantennin kautta. Vuoren huipulle vai? Ei kestä kauaa. No, mehän hoidetaan tästä vaikka ilman paitaa tai mitään. Joo, pidän. Kiitos. Mä en voi mitenkään selvitä tästä.
paitsi näin, siis oikeesti. Mä saan sut vielä arvoisineen ja kaikkea kivaa. Mä saan ton plussakin vielä tosta, katsotaanko vaikka. Joo, mä en susta välitä, koska mä vedän tän lopun aikasyöksyllä. Keikka suoritettu. Prossaa jakso kutosessa vaikuttaa siltä, että paljon on vielä jäljellä. Kiitos lain uurastuksen! Me tiedetään, missä kaikki kolme seudun Glockbergin osaa, kaksi keuhkoa ja vatsa ovat. Jean Bison on sijoittanut osat rautahepojuniensa vetureihin. Niiden ansiosta junat ovat ajossa yötä päivää. Me ei voida hiipiä kyytiin, kun ne ovat pysähdyksissä. Liikkeellä ainoa tie sisään on keittiövaunun kattoluukku, joka valitettavasti on lukossa. Nämä pitää tuhota. Kerää maustekaasua palloista kaupungin yltä ja laskeudu keittiövaunun katolle tuhoamaan lukot. Sitten mä valmistaudun ja hyppään rautahepo ykköseen, kun se ohittaa kaupungin. Tuurilla me saadaan eka Glockbergin keuhko parissa tunnissa! Itse asiassa noin 20 minuutissa, mutta joka tapauksessa mitä siitä nyt sitten enempää miettimään. Kaikilla kolmella saa pelata, elikkä oliks täällä ja Mörillekin tehtävä oikeesti? Ei, täällä oli vaan kaksi lain tehtävää. Toki vaan, että näillä saa jo pelata, mutta... No, niin. Mä oon sitten taivaalla yhtä vähän hädässä. Mihin se yhtä vähän hädässä päättyy? Päättyy sinne vankilukuun. Päättyy kaukana täältä. Okei, otetaan maustetta taivaalle sitten ensin. Okei, Sly. Meidän pitää murtautua rautahepuihin. Mutta keittiövaunun luukku on lukossa. Tuhotaksemme lukot, sun pitää kerätä epävakaata denaturoitua maustekaasua palloista. Miten mä muka pääsen tonne ylös keräämään kaasua? Murray on jo takavarikoinut tän jäälentokoneen. Takavarikoinut? Ja hän vie sut liitovarjo korkeuteen. Niin, ja ota mukaasi erityinen imureppu. Se kerää kaasun automaattisesti, kun sä boksautat pallon. Kuulostaa hauskalta. Kun sä olet kerännyt tarpeeksi kaasua, sun pitää laskeutua suoraan keittiövaunulle. Miten niin suoraan? Denaturoitu maustekaasu on epävakaata matalalta. Jos sä laskeudut harhaan, sä et ehdi viedä säiliötä lukon luokse ennen kuin jysähtää. Miksi? Joko laskeudun keittiön päälle, tai räjähdän palasiksi. Aivan! Kemia on julma rakastajatar. Tää on hyvä tehtävä. Tässä on haastettakin suhteessa noihin muihin tehtäviin. Ja... niin. Vaikka tässä kyllä on pieniä aukkoja, siis niinku miksi se, kun se tulee maahan, niin miksi se vaan heitä sitä reppua vaan. Miksi se vaan heitä sitä reppua johonkin. Ja sitten toisaalta, miksi noi junat. Miksi noi junat, niinku, on nyt noin hitaita tässä tilanteessa. Vielä mä osun tuohon, hyvä hyvä. Ja. Tässään homma toimii siten, että pitää vaan niinku kattella, että osuu siihen päälle tai ei, niin sillä, että kun vetää tätä edes takaisin tätä liitovarjoa, niin se niinku menee nopeasti ja sitten taas hitaasti, niin täällä pääsee vaikka siis ihan napakymppisuorituksiin aika helposti. Tosin mä en oo ikinä kokeillut, että mä vasta keksin toi äskettä. Siis no keksin, mutta siis niin. En oo ite käyttänyt aikaisemmin. Mä en tiedä mikä toi bugi on.
Se on kai tulee siitä, että jos tulee jostain tosi korkealta siihen renkaan päälle. Muuten onko toi rengas jotenkin niinku lukittu silleen, että ei voi pyöriä, koska muutenhan niinku siis, you know, sehän on niinku pyörä. Eikö se pitäisi niinku vähän niinku luistaa? No mennään sitten tänne asti, joka tarvii vielä kaksi, jotenka kartaas tästä näin. Ai että, missä se on seuraava juna? Mä olen ensin tonne. Otetaan vähän riskiä. Eipä onnistu. Riski ei ikinä onnistu niinku tässä tehtävässä. Mä en muista aikaa, mä en muista semmoista tilannetta, milloin mä olisin päässyt jonkun junan selkään niinku sillä, että mä olisin pudottautunut kymmeniä metrejä tyyliin sitä osumaa varten. Kaipa mä oon sit menossa jonnekin tonne. Kaipa sitten niin. Kaasuseili on täynnä! Etsi oikea vaunu ja laskeudu! Joo, tänne vaan. Tässä on näitä rautateitä, niin se on vähän silleen... Jänskö, otanko riskin? Otetaan riskin. Jotenkin osu, en tiedä. Ei olisi kyllä pitänyt, näytti siltä. Kunnon slow mode taas. Niin, se meni niinku automaattisesti siihen pyörän päälle. Now I get it. Joo, yritetään joo. Mä en tiedä, mitä se oikein niinku tyköttää tossa. Kai se on siitä, että ne osaa animoida sitä suoraan niinku laskeutumaan niinku ninjatorniasentoon. Sitä pomppua varten, vaan ne pistää sen niinku jotenkin vapaasti olemaan siinä. Ja sitten väkisin pudottaa sen siitä. Mihinkö mä tohon? Joo. Aha. Kohde on... Missä? Tuolla. Okei. Okay. Otetaan tää ihan nice and slow. Nice and slow. Tähdätään jo valmiiksi tonne, koska sinne sen pitäisi päästä. This is a stealth game, you know. Joo, nyt näyttää hyvältä. Nyt näyttää erittäin hyvältä. Jaa, siitä niin. Kiikka suoritettu. Kolminkertaiset slow-mode. Ei vähän rajaa noiden slow-moden kanssa. Tää on ihan kuin joku Michael Bayn videokohta. No toi oli vanha juttu. Noit fraasit on kyllä niin kulunut. Tai mennä junan kautta tonne. Ei ku... Mä tain kyllä mennä varjoliuulla tonne, koska... Aha, sit tuli heti Bentleyn tehtävä. L1:llä vähän niinku pääsee. Sly! Tämä on kauheaa, en voi uskoa! Rauhoitu, Bentley. Mitä tapahtui? Murray! Hän haki välipalaa ja hänet pidätettiin! Se oli tarkastaja Fox! Carmelita, täällä! Ei huolta, Bentley. Mä tiedän, miten hänet hoidetaan. Mutta mä en tiedä, minne Murray vietiin. Mä yleensä tiedän kaiken. YM. Rahoitu. Carmelita ei ole mikään kreivitär. Mä seuraan häntä salaa. Hän käy Murrayn luona ennemmin tai myöhemmin. Okei, toi kuulostaa hyvältä. Älä vaan jää kiinni. Mä en halua taas jäädä yksin. Oh. How sad. Mä taidan hoitaa tän niinku kokonaan aikasyöksypohjassa, koska se tekee noita kauheita pyörähdyksiä. Ne on kamalia. Ja näin tää homma hoituu yllättävän nopeastikin. Kun vaan pysytään tässä lähellä. Joo, kato siinä taaksepäin.
Ei ihan taskulampun vaari on riittänyt. Tässä oli hyvä. Tässä ne nyt sitten keksi sen valkoisen alueen, valkoisen taskulamppualueen karmelitalle, mitä sitten käytettiin Sly kolmosessa ihan siis niin ykkösjaksossa, kolmosjaksossa, nelosjaksossa. Joo. Tää vaan pitää tää L2 aikasyöksy pohjassa, niin tää menee niin nopeasti, että huhhuh. Se käyttää taas tommoista ihan ihmereittiä. No, sillä olisi ollut varmaan arvoisiakin ja kaikkea kivaa. Tässä se yleensä pysähtyy, muistaakseni. Ei, se lähtee johonkin ihme suuntaan taas. Eikä mun oikeesti pidä mennä tota jäitä pitkin. Siis ei kai. Tämähän oli aina ideaali paikka kulkea. Onko kaikki okei? Okay? Siellä on ahdasta, mutta et saa sähköiskua, jos et liiku. Mä oon ok. Ja kiitos karkeista. Olikin nälkä. Ei kestä enää kauaa. Kun pidetään muut jengisi jäsenet, pääset pois sieltä. Kiitti karkeista ja kaikesta, mutta eikö sun välit Interpoliin on vähän niinku poikki? Olen syyllinen. Ole. Cooperin jengin pidättäminen todistaa syyttömyyteni. Ja että konstaapeli Niila lavasti minut. Taas noin käsiliikkeet. Tarkoitat kapteeni Niila? Hänet kuulemma ylennettiin. Ihan sama. Ihan sama. Odota täällä. Minä etsin ystäväsi. Ok. Good luck for that. Murray, mä tulin vapauttamaan sut. Taas. Turha toivo. Tässä on 3 lukkoa, ja tarkastaja Foxilla on kaikki avaimet. Älä nyt, Kamu. Mähän olen taskuvarkaiden kuningas. Hän on kova, Sly. Jos sä saat vietyä avaimen, kannattaa juosta. Karmelita huomaa kyllä ja lähtee peräsi. Mä hoidan hänet. Kaikista optimaalisinta olisi ryöstää toi Karmelita aina jonkun rautatien päällä, koska... Siis, silloin mä pääsen sitä niin helposti karkuun. Tosin mulla ei oo mitään paitaa, että... Enkö muka? Tässä pitää kääntää kamera vähän niinku tälleen näin, koska... Tässä näkee sitten, että mikä on meininki. Oi että, toivottavasti toi juna ei nyt ala pukittaa tätä hommaa. Mä vähän luulen, että se tekee niin. Hyvä. Et voi paeta ikuisesti paras. Enkö muka? Mä otan susta saman tien toisen. Mitä? Avaimeni! Avaimeni! Nyt ois kyllä paita poikaa, niin pääsit varjoliivulla niin nopeasti karkuun. Just ehin pois alta ja sä et voi seurata mua. Sä et vaan voi. Nappaan sinut. Ei ollut eka kerta, kun sanoin noin. Antakaa se joku heltti. Mä haluun näyttää, miten tätä pääsee elegantisti pakoon. No siitä sain plus. Pääsee sua karkuun, paitsi että... Hei, nohan on tossakin alamäki. Miksi se menee takas Mörin luokse? Mä en tajuu. Varjoliula alamäke. Mitä? Cooper! Ai että. Vangittu hattar. Kato nyt miten jäljessä se oli tässä vaiheessa. Ei mitään chanssiä. Meidän tähän näin venaimeen. Hetken se jaksaa juosta, ei se kyllä tänne asti tuu. Ei kai se vaan tuu. Ei tuu. Oikeus löytää sinut. Et voi piiloutua. Mä tuun tästä näin varjoliivulla ja... Näin. Ja aikasyöksykin oli vielä näköjään vähän käytössä. Mary on free.
vetää suonta. Eipä kestä. Tiedät, miten pidän Karmelitan kiusaamisesta. Niin. Outoa. Nähdään turvapaikassa. Yhtä awkward kuin Slyn ja Pandakingin välinen keskustelu Sly 3:ssa. Siinä oli vähän samanlaisia juttuja. Sitten on enää Bentleyn keikka. Aha. Sä meet kyllä veteen tästä. Miten toi vartija ei kuulu mitään? On se niinku joku alamäki juttu taas. Niinku hiljaisten siivouksien kanssa. Hei, nyt ennen kuin Karmelita huomaa. Karmelita lähenee nopeasti. Kultaharkko. Ai. No se ei kauheasti kestänyt, mutta mulla on varjoliuku, niin mä pääsen sua karkkuun helposti. Ja tosta en välitä. Steltistä nyt ei ollut näköjään tietoakaan, mutta olen kohta turvatalossa, niin sillä ei ole mitään väliä. Koska seuraavaksi on Bentleyn keikka. Että semmoista juttua. No joo. Eka junatehtävä. Ja tässä tulee nyt niitä aspekteja, missä tässä pelissä on, mitkä tässä pelissä on niitä parhaita ja ainutlaatuisia tehtäviä. Nää junatehtävät. Ne on niin mahtavia. Stealthin maksimointi käytännössä. Mulla on nyt leijunta reppu, niin pistetään se tosta. Se on kyllä varmaan parempi jäällä kakkosesta. Jääpäs. Noin. Mitäs tää nyt? Joo. Aikataulun mukaan rautahepo 1 kulkee ohi hetkenä minä hyvänsä. Mä näen sen! Se tulee aika lujaa! Hyppää keittiövaunulle ja mene sisään luukusta. Helppo nakki! Sieltä se kuulostaa niin. Ja tässä sitten ollaan. Mikään muu ei liiku, paitsi tietysti ympäristö, joka ei ole solid. Siihen ei vaan pääse millään kiinni. Toi tuli siitä siis karhun iskusta. Ollaan niin stelttinä, että edes kukaan ei kuule. Täällä on näitä ihme kotkia kasapäin. Kamalaa. Tääkin on tehty, toi paikka on tehty. Musiikki katkeutui. Vedetään tämmönen sopiva stealthimäinen siksakki. Sitten onkin täällä vähän isompaa vartiomiestä. Ei se haittaa. Tai sinne ylös ei vaan pääse, ei sitten. Kummalta tahansa puolelta voi mennä. Mutta silti, miten olisi päältä? Koska leijuntare. Katolle ei nyt nähtävästi pääse. Mahtavaa! Vedä viiva yhden robottiosan yli ja yhden Jean Bisonin junan yli. Mikä teki tästä tehtävästä semmoisen, että just Bentleyn piti mennä sinne? Mä en taju. Miksi edes laivunut tästä? Meillä menee hyvin! Varastimme Jean Bisonilta jo 1/3 Clockworkin osasta. Rautahepo 2 ja 3 ovat kuitenkin vaikeampia paloja. Ensin meidän pitää päästä rautahepo 2 kyytiin ja tuhota kopterilla ilmapuolustus. Sen jälkeen Slyn pitää päteä sisällä ja viedä toinen Clockworkin keuhkoista. Murray! Sun pitää pyydystää pari karhunpoikasta päästäksemme käsiksi resinaan.
Me tarvitaan sitä rautahepo kolmosen kanssa. Mutta älä huoli, poikasi niin ei sattu. Vaikka vartijoiden eli kanssa kaksi tehtävää onkin taas. Tulee tietysti se kolmas. Otetaan se Mörin tehtävä taas ensin. Tämähän kuljettaa minut suoraan tehtävään silleen mukavasti. Koska tolppa laukaisi. Kai se nyt tohon etäisyyteen pystyy. Kaikki on kyse ajoituksesta. Hufii! Me tarvitaan resinaa rautahepo kolmosen kanssa. Mutta tällä hetkellä se on lukkojen takana. Ei hätää. Mä revin aina palasiksi. Metalli kestää mun pommini ja sun voimasi. Ei, tähän me tarvitaan korkeampaa voimaa. Äidin rakkautta lapseensa. Oo. Ei. Pikos Kanada. Jos sä laitat ne ton aidan sisään. Radiokiikari bukittui. Nuoret karhut ovat hyvin epäsosiaalisia. Aidan ongelmitta, vapauttaakseen pennut. Oikein! Varokaa pennut, Murray! Jahtaa teitä, ou! Oh. Vähäks pedari-ilme, pedari-lause. No, en mä tiedä, kato kun tässä pelissähän on kyse eläimistä. Ja mikä siinä on parempaa kuin sitten se, että... Kuten muistatte, niin... Sly nelosessahan niin... The Grizz on karhu, pahis. Ja tässä pelissä niinku karhut on olevinaan semmosia primitiivisiä eläimiä. Toisin kuin nää hirvet ja ankat ja vuohet, mitä täällä on niinku. Mikä on niinku ihan ihmeellistä sinällään. Hyvää työtä, Murray! Mä lähetän sulle seuraavan pennon koordinaatit! Tää on nyt tullut tämmönen näkymätön voima nyt myös tähän Mörin ja tämän Resujinan metallisuojuksen väliin nähtävästi. Totta kai se toisen pitää olla vähän vaikeampi. Eli yhtä kuin karhuluolassa. Nyt mä hoitelen sut. Kaksi kerralla kimppuu. Siis tästäkö ei tuu vielä edes troofia, siis... Ikävä kertoa, mutta toinen pentu on jossain karhun luolassa. No yllätys, sanopahan vaan. Jätin voimat on kyllä tässä niin poikaa. Kai tän pystyis vetää ilmankin. Joo, kai sen clawfoot-tehtäväkin olisi pystynyt. Hauskaa. Viimeisimmät Mörrin keikat tässä pelissä on ollut tämmösiä ihme kantokeikkoja. Se oli nopeaa! Äiti on varmaan jo matkalla! Eikö se tuli tosta? Häh? Se tuli tosta! What? Se mua on vähän... Tässä pelissä tää leijun tänne puu on vaan niin hidas. Mä oon vähän miettinyt sitä, että... Voisi se nyt vähän nopeampikin olla. Tosi, mulla piti olla adrenaliinipuuska täällä. Sitä voisi kyllä nyt käyttää. Toimiiko se muuten ylämäessä? Kyllä se jokseenkin. Herätys, Bentley. Rautahepo kakkonen tulee. Oletko sä ja kopteris valmiina? Me hoidetaan tää homma, jos vain saan ton junan kiinni. No, mikäs vaikeus siinä on? Mulla on kato tämmönen adrenaliinipuuska ja... Kaiken hyvän lisäksi mä tiedän täsmälleen, minne se juna on menossa, niin... En mä nyt tiedä, mitäs tässä nyt olis. Tän olisi paras toimia! Sly ei millään selviä hengissä, ellei mä neutralisoi ilmapuolustusta! Onneksi mä laitoin kopterin uuden kanun! Katsotaan! X-näppäin pudottaa pommit! Ja neljönäppäin ampuu eteenpäin! Tämähän tässä on nyt sitten uudet ominaisuudet. Mikäs tässä nyt sitten yhtäkkiä rätisee?
Mikä täällä rätisee? Rätinä on riippumaton. Aha, no se on kai sitten vaan kestettävä. Otan siis kuulokkeet pois päästä tämän tehtävän ajaksi. Kaiken näköisiä asioita ne työntää mua vastaan täällä, mutta ei ne kyllä mitään vaikeita paloja ole. Tosin tämän pelaaminen on kyllä aika hauskaa. Nyt en kuule niitä Bentleyn kommentteja siitä, kun tulee osumaan. Ja tää kopteri liikkuu paljon nopeammin kuin nuo ammukset, niin siinähän tässä sitten onkin se helppo osuus. Kaikki pitää ehtiä tuhoamaan. Koska ne kiertää sitten takaa, jos niitä ei tuhoa, ja sit siinä kestää aikaa taas vaihteessa. Aha, tulee uusia koptereja sinne vanhojen tilalle. Kaikki tynnyrit tuhottu, eli lähtökohtaisesti kun Sly nousis matkaa, niin siellä ei pitäisi olla mitään tynnyreitä enää. Aha. Kaksi kerrallaan. Mieluummin hoidan nämä koneet, ne tulee kuitenkin kummittelemaan sitten taas uudestaan. Josta kyllä lähtee aika paljon helttiä, että ei kannattaisi osua. Oho. Molempia kuvioita tuli samaan aikaisesti nyt tässä. Pitääkö nyt näin hoitaa? Liikutaan. Okei, siinä oli kaikki näköjään. Kaiken näköisiä niin heittää samaan aikaan. Ne on vaan pieniä punaisia pisteitä, niitä vaan pitää vältellä. Tuliko taas osumaan vai? Ei, se oli siinä. Yes! Ilmapuolustus on tuottu! Nyt Fly täytyy vain hoitaa homma kotiin! Harmittavasti tuolla rätinällä nyt vähän tuhottiin tuo tämän tehtävän täydellinen uudelleenkokemus. Ja nyt se rätinä on sitten loppunut vai? Jota Sly saa mennä ja hoidetaan aika juoksulla. Siis tää, tosta se otti jo sen tehtävä. Toinen rautahepo lähestyy liian nopeasti. Sä et välttämättä ehdi hypätä kyytiin. Kyllä mä ehdin. Rauhoitu, Bentley. Ton vaunun katolla Bentley pääsee monella tapaa. Joo. Niin esimerkiksi varjoliuulla. Ja sitten vaikka tämmönen ekstra korkea hyppäsy. Joo. Sinne ja nappaa se. Ja tää on nyt Slylle kuin tehty tää paikka. Tommosia ihmepulloja matkalla, jotka hajoo kosketuksesta. Tämmöstä kunnon superhiiviskelyä ei kyllä Sly kolmosessakaan ollut enää paljon. Tässä kun vielä olisi joku hälytyskello jossain, niin sitä parempi vaan. Sitten tänne katolle ja valtio... Mitä, Bentley? Raketin heitintä näissä vaunuissa oli. Kehtaa myöntää, että vaatii jopa multa paljon tuhota puolustaa. Ai jaa, no multa ei kyllä niinkään. Ei tuonne olisi kyllä kannattanut kaunistua. Vitsi, älkää nyt ryöstäkö niitä tyyppejä. Vai mene sinne pöydän alle piiloon. Mä en tiedä edes mikä on Metsurin käytäntö. Vammauttaa. Terävinen. Pitäkää kirveet terävinen. Elikkä taas tuli se bossin puhe. Taas joku kuulutuksen kautta. Se on semmonen Slypelille oikein ominainen juttu jo tässä vaiheessa. Täällä vaan makoillaan. Kunnon vartioita siinäkin. Teitä kyllä oikeastaan jo pitäisi rankasta pikkuhiljaa. Mä oikein ryöstänkin teidät. Kaikkein hauskaa. Ei riitä se Clockworkin osan varastaminen, vaan se, että mä ryöstän teidät niinku yksityishenkilöinäkin.
Mites mä tän oikein hoidan? Nää on kaikki vartijat ajastettu niin sanotusti heräämään samanaikaisesti. Se oli kyllä lähellä. Ja mä saan tästä vielä vähän palkkaakin. Tämmöisestä hiipimisestä. No sehän on mukavaa. Ja siinä olikin tääkin sniikkikeikka. Aivan mahtava. Kaikin kaikki. Slain animaatio tuossa on aika kummallinen. Oi, sain siitä vielä kolikon. Joka puolelta. Harmi, että on jo nyt operaation vuoro. Tätä olisi kyllä jaksanut pitempääkin. Tätä Juni olisi jaksanut ikuisuuden. Okei pojat, tästä se lähtee. Aika murtautua Rautahepo kolmoseen ja viedä Clockworkin vatsa. Niin nopean junan kyytiin ei voi hypätä. Joten se pitää ottaa kiinni Murrayn resiinalla. Kun me päästään asemaan, resiina. Sai hyppää kyytiin. Se on kyllä semmonen jerry. Sillä välin mä annan ilmatukea kopterilla. Suunnittelin tämän viimeistä piirtoa myöten. Jos me tehdään homma kunnolla, mikä voi mennä vikaan? Se, että sä sanoit sen, että mikä voi mennä vikaan, se tarkoittaa sitä, että jotain kyllä varmasti menee vikaan. Oh, the spoiler alert. Ja mitäs ihmettä, toista jaksoa putkeen se on Murrayn operaatio. Murrayn keikka siis tuo operaatio. On, on. Eikä tässä sitten muuta. Hyvästi loistava taso. Operaation kautta. Kyytiin kaverit! Juna odottaa meitä! Oikeesti. Murray ottaa resiinalla junan kiinni. Kiinni. Vahvaa työtä, Murray. Tietenkin! Kyllä, ei ole rajoja. Sun vuoroslai! Murtaudu junaan ja varasta Clockworkin vatsa! Se Sean Bison on outo heppu. Clocken jakaa Clockworkin osat ja hän ottaa vatsan ja keuhkot. Vieläkin karmii. Karmiin on myöhemmin, kun me ei matkusteta antiikkisella resinalla hullua vauhtia. Hullua vauhtia, kyllä. On se vauhti, on se hullu vauhti. Bentley ja mä ollaan nyt samoilla linjoilla tässä. Eli toinen junatehtävä putki. Moikka kaikki. Sniikkiminen jatkuu siis nähtävästi tätä reittiä. Ai että, kun on niin sniikkiä. Sä et kiinnosta mua. Turkahdus koitui sinun raajojesi kohtaloksi, oletan. Miksei sulkaan mitään rajaa? Kuka pistää lasereita junaan? Matkalaukkujen päälle. No pitäisi ainakin olla turvassa, sanoisin. Paitsi että täällä on näitä pikkureittejä. Sly on niin pieni ja ketterä. Tuo kameran pyörittäminen nähtävästi hidasti. Tää on tämmönen hiipimistehtävä, niin... ...ei ohiteta. Clockworkin vatsa on turvassa kuin lumiukko talvella. Haluaisin tavata sen rotan, joka on kunsanut rautahepojani. Jokra kieun heti, kun ajattelen, miten häntä käsittelisin. Tappaisin hänet kuin pöllä. Varmasti. Mä en edes tiedä, että... Pystyykö se oikeesti näkee mua tuolta? Noni, oisko plot twist? Mistä se on saanut tommosen ihme vehkeen? Hei Cooper, ajattelin, että tulisit tänne. Sä et näytä pysyvän erossa näistä Clockworkin osista. Oi, mä teen tätä tavatakseni kaltaisiasi neitoja. Jos kaipaat jännitystä, niin mikset nousisi junan katolle? Saan varmasti sydämesi tykyttämään, ehkä jopa näytän uuden kyytini. Kiitti ei, Niila. Mä näin jo tarpeeksi. Mikä hätänä, puudeli? Pelkäätkö, et pärjää? Puudeli. Pitääkö soittaa ystävät apuun? Vastatkaa, ystävät. Niila pakotti mut piiloon. Saisiko ilmatukea? Mä käynnistin jo kopterin. Hän ei tiedä, mikä hänen iski. Tulisit, Cooper. Leikitään. Oh. Mitä ihmettä? Okei,
helikopteriystäväni, tuhoan sut silmänräpäyksessä. Itse asiassa mä tuhoan sut silmänräpäyksessä. Täällä tulee neliörmykytykset. Tää on ainoa kerta itse asiassa koko pelissä, kun varsinaisesti ollaan niinku Neilaa vastassa, koska tuossa on toi Neilan kuva tuossa vastustajan heltti mittarissa. Mutta siis varmaan noi äänet on kiva kuvaa kiilla, kiva kuulla itekin sitten nauhalta, että mitä tuossa oikein tapahtui. Mä en keskittynyt yhtään mihinkään muuhun kuin siihen neliörynkyttämiseen ja keskityin siihen niin paljon väärässä asennossa, että joku mun pallea varmaan jotenkin reagoi siihen väärällä tavalla ja tuntuu, että olisi mennyt ilmat pihalle. Niin kuin siinä istuessa, istumisasennossa, ilmat pihalle. Otetaan sitten ihan rauhallisesti tää homma. Elikkä nyt sitten oikeesti niinku ohjataan. No. Silti en oikein osaa. Tää on kyllä selvästi vaikeampi kuin mitä tuo. Onhan se. Hyvä, että noita ohjuksia ei tule kauhean pitkään, koska muutenhan taas ihan mahdoton. Senki homessieni. Tämä on... Mitä? Homessieni. Voi ei! Se oli hyvin lennetty, ystäväni. Ihan miten vaan, puudelle. Hei, nopeampi kelaus. Aha, sitten on... Kotkia luvassa. Lain Clockwerkin vatsa nopeasti! Tää resina alkaa hajota käsiin! Ei, et suinkaan ole siinä, vaan se resina. Ja steltti jatkuu. Tosi mä en nyt pääse mihinkään. Mutta nyt mä pääsin. Tähän ei oikein oo niinku... Että... Tähän se sitten jäi. Stealthteily jäi. Tosin stealthteily tästä eteenpäin on aika helppoa. Se oli pakko tehdä. Ihan stelttinä ei loppuun asti pystytty vetämään, mutta... Ja mähän tiedän, että tuolta aikaisemmassa vaiheessa pystyis pääsee tosta katolle ja sitten tonne katolle ja siitä tonne keulaan, mutta... Entäs jos siihen nyt ei olisi aikaa sitten kuitenkaan? En olisi ikinä uskonut, että vatsasta tehdään paha työkalu. Jean Bison taisi viisastua ja pultata vatsan kiinni. Meidän pitää rikkoa veturin lohko, että me saadaan se irti. Sitten me teemme niin. Hyvin sijoitettu pommi junan savupiipussa irroittaa sen. Muista vaan mennä suojaan. Se sanoo, että pommi, ei kopteri. Koska spoilers. Clockwerkin osa on minun. Kaikki ovat minun. Paitsi silloin, kun mä todellakin hoitelen sinua. Pysyn paikoillaan. Seuraavasta kuolen. Nyt menee tiukille. Minua ei pysäytetä. Ei Cooperin jengi, ei Interpol, ei kukaan. Olisiko vähän spoilerissa tässä vaiheessa niinku tulevaisuutta ajatella? Varoslai! Tästä tulee sattaista! Thumbs up. Mulla on häirintynyt vatsa käsissäni, mutta muuten kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Kaikki hyvin. Trofeas satelee. Jengi ja mä tehtiin mahdoton.
Me putsattiin Jean Bisonin rautahevot ja vietiin 3 Clockworkin osaa. Ja bonuksena me lopetettiin mausteen levitys Pohjois-Amerikassa. Kieltämättä olimme tyytyväisiä itseemme. Samaa ei voi sanoa Karmeliitasta. Taas kerran lavastetun poliisin piti paeta poliiseja. Mikä oli hauskaa aluksi, mutta mä alan jo huolestua vähän. Tarkoitan, entä jos ne vaihtaa Karmeliiton toiseen? Mä en halua toista kyttää perääni. Hän on suuri osa hauskuutta. Ennemmin tai myöhemmin mä keksin keinon puhdistaa hänen nimensä. Jollain muulla keinolla kuin antautumalla. Ja se oli taas jo vaihteeksi siinä. Operaatiossa tuli kyllä sydämen tykytyksi. Mutta ei se mitään, koska tästä jatkuu jakso 7. Joo. Ja nyt on siinä nähtävästi pääpahis. Taas tää heittää harhaan tää kuva tässä ja sitten mikä kuva on tässä. Pohjalla kiusan kappale. Ja tässä meni vaan 1.17. Tuo on itse asiassa aika nopea jakso, jos miettii. Siitä ihan tuntuu siltä, että siitä puuttuisi joku tehtävä, kun se on niin junakeskeinen. Mutta silti se on kyllä paras kaikista. Jakso 7 on ihan ok jakso myös. Siinä on se operaatio, mikä on yksi parhaista itsessään niin kuin tehtävistä tässä pelissä. Mutta ei koko jaksossa. Koko jakson mittakaavassa siinä on vähän semmosia himmeitä aukkoja ikään kuin. Mutta niitä sitten eksplorataan seuraavassa videossa. Ei ehkä suoraan seuraavassa, mutta kuitenkin seuraavassa live-videossa. Jotenka näkemiin täältä erää. Ja tää oli varmaan solide jakso tähän mennessä musiikiltaan. Kuvali HD:tä. Aika onnistuneesti vedin. Siis no, omasta mielestäni. 100%. Pullot tuli tosi nopeesti, aarteet myös. Eikä tässä enempää. Edellisen kerran koko jakson olin pelannut kuitenkin ainakin 2 vuotta sitten. Ja nyt ollaan sitten tässä tilanteessa. Että jakso 7 luvassa. Ja trofeissa sen 75 3/4 verran. Ja kello on taas sen 3 yöllä. Joten loppas tähän näin.